Häkkeri! Mitä? Häkkeri! Ei! Missä sä oot, Samu? Apua! Hei, Niin. missä sä oot? Tää on portaa. Kauhea niinku lagi, kun mä edes ammun. Ei, kun tässä on vaan huono kone. Sulla on huono kone, mutta mistä on uusi. Sulla... Mä tiedän sun koiran nimen jo. Sulla on tänne YouTube-intro, terve. Mä pysty sen. Mä en ole tekemään YouTube. Varmaan silleen, että mä editoin koko video itse, koska mä haluan. Joo, se yksi ei piti olla tässä intros. Joo. Mä huudan nopeaa tähän siihen voi viilohan, niin sitten varmaan joina. Tiimi ei kestä. Ei moi. Samu, Ei missä tää- mikään vitun asia sulla on? AK, mutta jos lukee. Miten me saadaan puhdistettu kontenttia tästä? Me ei. Tuu tänne portaille. Älä ammumaan. Mä muuta vie sun ihmisoikeudet. Ole, mitä sä sanoit? Tuu tänne portaille ja äläkä ammumaan, tai mä vie sun ihmisoikeudet. Okei, se olisi siinä varmaan siitä tää video, kun mä poistin. Mä vie sun ihmisoikeudet. Mä nyt tuu tänne portaille. Joo, mä oon. Äläkä ammumaan. Kato tohon kohtaan maahan. Tohon noin. Oota hetki, kyllä sä sit... Jos PvP. Mitä sä nyt ammut? Konfettia. Tuu valotes tänne terroristispawne. Mä nopea tietää yhden ihmisen ihmisoikeudet. Matti. Mitä? Nyt. Kiva kun mä teistä tapua, mutta mun pitää näyttää sulle jos Ei, en mä tehnyt mitään. No miksi mä olin kuollut? Elämä. Okei, hei, kato, mulla on tässäkissä. Joo, mulla on tässäkissä. Joo! Näytti konfetti. 12. Sanel, onko se jumistus luas? Eikö mä just joinasin? Okei, joo mä näinkö se joku häirityt teletappi hyppii täällä. Mä en halua kuvaa, mutta... Tää ei ole normaalia. Toi on niinku kauhein voice crack, mitä mulla on ikinä tullut. Mä just laitoin tyyliin Maxim Dynamitiksi 3, mut sä oot nyt tainnut outsmarttaa. Se haittaa se limiitti. Ai mennä sä oot sarbompaa, meinasitko siis niinku tätä? Ei. Ei oo. Mä rukoilen teidän CPU-iden puolesta. Ei! Oh. Mä kuulen ton. Kuuleeko sä sen tyy? Sarpoppo. Olet sit videossa lavalla. Matias, kuinka mahtava FPS sulla on? Mulla on 45. Mulla ei oo mitään hätää. Mä tos pelaa vähän aikaa. Ja se on... Miks sä oot se G-Warheads? Miks sä ette käytä G-Bombsia? Kato, mä en oo niin kokenut sen. Mä en vielä ollut ihan varma, että meillä on käyttäjästä. Mä en ole sekunta videosta, kun mä alan rukoilemaan tää, että CS.com mulle. Please antakaa niitä. Oot sä jotain jäätä? Niin mä tarvii CS-kalappikkoja. Suutu jo, Matias. Mä otan sodan. Mäkin Matias ei alkaa valitukka. Mä kuulin ihan väärin. Matias ejakuloimisklippi. Ei mä puhun täällä! Mä puhun täällä! No siinä on ihan Matias ejakuloimisklippi. Nyt mua... Toi tulee olleen 100% uusi soundboard. Se on erittäin syntinen asia, mikä on pakko saada pois mun rinnalta. Mulla konsoli on kiipainottu G-he. Hyvä. On crouchita mouse viitasessa. No niin, lokku sä lyönyt päässä. Joo, Vilho on vieläkin muteltu, mut se vaan on tässä puhelussa. Pystykää ihan... On Eikä Miksi et sä puhu? Noin. Niin kuka sanoi Vilho, en mä semmoista tunne. Niin, en mäkään. Eikö? Niin Korro Juustopahtokin ymmärtää, että Matiaksen kone on ihan huono. Voi fit. Paina vähän kuin shift ja tab. Me pitää tehdä jotain mielenkiintoista aikaisemmin, me voitais tehdä nainille joskus. Riittävän monta kertaa tehty. Kuinka ne katsojia? Mitä sä teet, Daniel? Mitä sä käytät? Heroin.
Dynamit! Mä oon niin high skill Daniel. Älä missä sä luuraat? Aha, siellä. Crab syys. Mulla poroin. Jumala. Niin mä en voi laittaa mun mahtavaa duuppia tänne. No, mä en nyt ihan uskalla. Oh. Nyt on kyllä hienoa. Vittu voi kuulla sitä vitun radioaktiivista. Ja se me ollaan kaikki nyt toistamme siis. Ehkä toi tuli vähän väärä tavalla Aivan Voit sä laittaa no-clipin päälle? En voi. En voi tehdä tos paska. Ei, meidän pitää no-clippi poispäin. Mennään. Miten mä saan tää? Noin. Mitä tää liikkuu? Tällä tää liikkuu. Heippa! Aivan mahtavaa! Tiedätkö mitä me nyt tehdään? Mitä? Tulkaa ne katsomaan. Ei nyt tapeta toi. Ei. Toi lähtee Uzbekistaneen toi. Utske, mikä? Eikö sä tiedä Uzbekistan, niin? Ei mun Utskebistan, mikä se on? No niin, nyt me rakennetaan yhdessä auto. Mä tein jo. Sä käynyt duuppia. Ei, mutta sä et saa. Tää näyttää niin järkevältä mun kuvasta. No niin. Okei. Nyt tehdään auto. Siinä meidän lukee siellä. Ei, nyt laitetaan se. Noin. Turvalliset työolosuhteet. Mä käytän mun autoa. Mun auto. Miksi sä spawnasit puumajan tän pää? Aha, sä lähtisit sinne. Aha. Matti spawnas kerrostalon mun päällä. Hei! Mitä tapahtui jokaisella? Okei. Meistä kuolit. Tää on ihan niinku näin tätä. Jos tulet tänne se sun ihan, kun sulla on se kamera. Itse puolustat. Matti! Vitun mahtava duuppi. Se mörkölle. Oho. Mä pitää päihittää se mun. Ja sinne meni. TP:llä tekee kuolemaa. Oho. Sitten joku laittaa renkaat tähän. Matias, me ei haluta. Mä tekee kai. Se on dokumentti täällä oikeesti tehdä täällä Matiasella omaa elämää sit on. Jee. Noi. Hei, mulla on renkaat. Oho. Oi. Kato, pysähtys. Muuten sitten parkkeerattu. Ei. Oi. Oi. Onks mulla OBS? Mä kato. Sulla on OBS, susta et vaan saa käyttää sitä. Nyt mä alan kuvaa OBS. Alat kuvaa, sit se niinku äänittää vaan summikin. Oon hengessä paljon päivitänyt, jos koko laitos vaan kohtas. Ei! Lennä! Okei, aloita tallennus. Minne tää menee? Noniin. Nyt lennetään. Mutta nyt mennään alle semmonen, että se iso paha kapitalisti ja ahden koko tää video ja editoi se. Saatana. Varo, täältä tulee homo. Matias, mitä Ei! Miksi sä lennät niin hyvin, mutta jos... Älä revi. Hei. Nyt moppi. Okei, pitäisikö meillä tehdä tosi laadukasta roleplayingia? Toinen. Totta kai se on sää. Miksi mun peli jäätys? Mitä tapaa? Ai jos on... my bad, mä yritin avaa ARCV ensin. Miksi toi äijä ampuu mua? Varoitan kaikille katsojille, että video tulee sisältämään erittäin paljon nöyrttikieltä joten... Ja meisselistä kiinni, eikö? No joo, tarpeeksi hyvä. Niin Joona. Jos sä pidät sun meissistä kiinni, niin vaan vedää Kiko. Ai niin onks Vilhokin täällä jo? Ja Vilho on honorable menty. Mitäs mun oikeesti rupee terroristiksi tän takia? Mitä helvettiä? Terroristiksi. Muistaakseni siinä edellisessä videossa mä yhtäkkiä vaan sanoin, että toi oli vissipullo. Toi oli vissipullo. Joo, muistan. Pitää tehdä autoa. Älä ammu. Mä en ammu. Ei oo. En ammu. Mut niinku missään muusta mä en luvannut. Ja oot remover. Ei oo. Älä! Tuli vahingos. Oi. Et. Tää on yksi ruotsiksi. Oot. Mitä huono? Saanko minä ikinä mun auton valmiiksi? Sitä on nyt tiedä, missä sä ootas? Sieltä Taco Bellissa. No kannattaa olla varovainen, mä tuun plänttäämään sinne. Mulla on removeri valmiiksi.
Mun frame. Okei, mutta vartioida saitte. Pommi. Se pommilla. Äijä. Aha. Maybe Daniel vasta terrorist all along. Vittu. No sen tiedä ringastina ainakin ole. Saatana. Yritän vaan tehdä autoa. Mä en kestä spawnata. Nyt just ampui Danieli. Tää aseen accuracy oli huono, että se luoti putos niinku selkeästi kun tässä 30 metrin päähän maahan ennen kuin se niinku pääsi lähelle Danielle. Mitä toi oli? En mä jaksa tätä rakennusta enää. Minä niinku renkotan väärinpäin tässä autossa. Mitä rakennusta sä et jaksanut enää? Tää pikkusen tuolla ihan kaukaisuudessa. Taas! Mitä? Mä käyn ihan just vessasta, voitte puhua pahaa musta silloin välillä kun mä puhun. Kyllä mä sen boosterin toho. Ino. Et sä mennyt vessaan. Et sä mennyt vessaan. Mitä kun mä kuuluu kun Joorsta! Siinä meni se autos. Okei, no nyt on RDR 2. Aha. SSG. Ei, Oh, Matias. SSG. Mikä on se? Se on vaan jungletää. Näetkö sä kuset mun päällä tossa? Ei. Ei taas! Ei taas! Joo, mä menen oikeesti vessaan. Joo, mä menen oikeesti vessaan. Kuultiin jo. Joo, mä menen varmaan vessaan. Mun on oikeesti pakko mennä vessaan. Oh, Megaton Bomb. Mä kuulin tää. Kase. Miks mä näin pommin? Ei mun auto! Mun piti vaan right-klikkaa. No niin. Saatana. Kuolin 6 kertaa peräkkäin. Koira. Miksi on koira hyökkää sun päälle koko ajan? Ei se hyökkää. Se vaan vinkuu. Se on vinko. Joo. Ruoki sitä. Sä et oo ruokkinut sitä pari Ei se oo ruokkimisen Sä läpi. Se on vaan koska niinku... ikinä. Sä et Mun ikinä. äiti tuli kotiin. Et ikinä. Mulla on idea. Minne mun auto meni? Tää Samun vai? Mä crashasin Samu. No niin, osaako joku selittää, että kun mä kävelen mun huoneeseen takas, niin miksi tää lukee engine error, out of memory? Mitä te muuten mahdollisesti tehnyt sillä kun mä olin pois? Odota. Se oli Matias. Mä pistin 18 megaton pommiin. Janne, onko susta ees? Viimeis kun mä olin tässä pelissä, niin mä oon semmonen mätävänä raatosi maassa. Nyt salanimeä, kun mä en halua exposaada. Niin Eetwursti. Niin se koko ajan on silleen, niin mä menen kertoa kaikille tästä kanavasta. Teistä ketään varmaan tekee, tää on Eetwursti. Mitä Eetwursti? Ei! Eetwursti. Ei kun ei. Mä ajan poliisiteipillä. Okei. Mä en edes huomannut, että Daniel oli tässä, vaan juoksee tänne huoneeseen. Niin. Mikä? Niin. Sä ammuit mua. Saatana. Oon ihan varma, että tuo Epsanialainen terroristi. Pommittaja. Et nyt loppu niiden pommien käyttö. Okei, mä ammun mua. Okei, mä pommitan sitä. No pitäisikö me... Hei Daniel, se olisi tässä siis kaikki sun seuraavat videot.
Sinä se mitä? Miksi joka... Mitä tapahtuu? Näitä pari attachmenttia alkaa soimaan jotain musiikkia. Joo, jos on tiettyjä, se on musiikkia. Ei, Matias. Tuu tänne office, sovetaan mulle töissä. Oota, mä otan nopein kädet ulos. No ei nyt oikein pystynyt, kun tää on ihan pommi. Sami, mitä sä oot oikein tekemään? Kato mun työpaikka. Niinku tämä ei Mitä on tapahtunut? Sä luulet olevas. Tossa ei kuulunut mitään ääntä, mä oon kaaduin. Miksi sulla on tää... Sulla ei oo TVtä? Koska sä tuhosit, sä saat ymmärrä. Siksi mä aina puukota sen päähän. Älä. Ei. Onko tuo tehdä pommi? Et sinä voit tehdä näin Daniel. Mitä helvet? Laitan SV-cheat sinne oveen. Älä sit. Onko tuo pommi? Ei kai sentään. Mä tuun auttaa. Anna muu 20 No okei, ei sit. Ei terroristi! Okei, mä hold off ottaa offisen niinkö. Mä en kuule mitään. Ahaa! Mitä sä tolleen tekee? Mä pelastin sinut. Sä ammuit mut. Hei, hyvä minä olen työolosuhteiden tarkastaja. Ja mä lopetetaan roleplayaan, mä tuun vaan jyskyt tästä. Miksi sä oot kuollut? Koska mä dodgesin. Eikö teillä on molemmilla ihan huono kone? Miten toi liittyy mihin? En mä tiedä, se johtuu siitä, että jos teillä on huono kone. Niin teillä on huono kone. Sulla on ihan paskakone. Eikä oo. Eikä oo. Mä oon syöt... Sä siinä. Onko? Älä edes aja... Ja hemmet... Mitä? Okei. Jätä ovi vaan auki, sä lähet. Jätä ovi auki, jos sä lähet. Täällä ei oo kovin hyviä työolosuhteita. Moro! No mä oon katon sisällä. Moikka! Moikka! Moro! Moikka! Vittu. Moro! Moikka! Voiks joku tuo murhaa mut? Moro! Moikka! Joku murhaamaan minut. Vielä... Kiitos. Moikka! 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 Hän on saanut Moikka! Moikka! Älä mitään syöpäitä. Katso toi kaasua se. Hei, paljon meillä on kontentteja? Meillä on... hurmivat... 42 minuuttia. Ihan pian. Älä nyt raiska. Vitu kiinteä käärmeellä ammumaan. Sä oot ihan surkea, Dalia. Ei varmaan runkkaamaan. Mitä? Mä käyttää haulikkoon, kun sykläämisääni kuuluu niinku toisaan puolella. Okei, mut kun tiedät sä mikä mulla on? En tiedä. Mulla olisi ollut vittu soodamasena, mutta toi Daniel nyt varastis. Okei, nyt tulee laulusegmentti. Mä en oo nähnyt sua saanut pitkään aikaan, missä vittu sä oot. Ampumas mukee. Ampumassa on mukei, toi on siis niinku... Paras tekemistä ikinä. Alla! Paskin tekemistä ikinä. Miksi et puhu Daniel? Jopas. Oh-oh. Pistin muutaman nuke. Muutama. Kuulet mitään. Mitä? Mitä? Saatana. Mä en kuule mitään. Äkkimäinen kuolema. Minkä takia Danielin mikrofonin kuolta paranee kun liittyy tuhanteen äsken? Hei. Luksut ja arvostaa, että soitetaan. Joo, ota se video vaan pois. Otetaan. Mä yritän mun hienoilla skilleillä tappaa tää Daniel. Juodaan viinaa. Ei, laulaa te kaikki kuuntelette. Juodaan viinaa.